Jaha, se olisi Valkea koski, eli tavallaan tai toisella mä nyt on tänne eksynyt. Mä oon semmosen 60 kilsaa ajelua, eli tuolta Tampereelta Kangasalle ja sieltä Pälkäneelle. Ja tällä hetkellä mä oon Valkea koskella ja pitäis käydä siinä Koskin keskustassa pyörähtämässä. Mä en tiedä, että minkä takia aika moni sanoo Valkea koskee, niin kuin siis paikallit sanoo, että Koski. Joo, mä oon sun Koskissa ja ajoin just Koskista Tampereelle. Et miksei voi sanoa Valkeakoski? Tää on yksi asia, mikä mua mietityttää. Vai onko se vaan, että mun tutut, ketkä on Valkeakoskelta, niin onko se vaan, että ne sanoo näin? Vai onko se joku yleinen käsite valkeakoskelaisille? Valkeakoski on vähän semmonen paikka, että se on niinku lähellä, mutta kaukana. Eli mitähän sit on Tampereelle 30-40 kilsaa lyhintä reittiä pitkin. Eli eihän se kaukana ole Tampereelta, mutta ikinä ei oikeastaan tule käytyä Valkeakoskella, koska se on kaukana. Niin kun välillä sitä miettii, että mitä täällä tapahtuu. Ja tosiaan ilmeisesti ollaan vähän maaseudulla, koska tuo menee raktori todella ison peräkärrin kanssa ja täällä sitä körötellään, mutta toisaalta mihinkä sitä on kiire valmiissa maailmassa. En oo hetkeen tässä käynyt, enkä muista, että miten tää kaupunki muodostuu, kun tulee täältä Pälkäneen suunnalta. Mä ajattelin, että mä voisin käydä siellä Valkeakosken keskustassa pyörähtämässä ja nappaamassa ainakin jonkun foton siitä ja sit mä ajelen varmaan kotia kohti Tampereelle. Ja mukava tämmönen lenkki, kun käy semmosen 100 kilsaa ajamassa päivässä, niin saa vähän rutiinia siihen ajamiseen sitten, kun innostuu reissulle, pidemmälle reissulle lähtee, niin ei tuu ihan kylmilteen lähettyä. Joo, siinä on Valkeakosken liikuntahalli ja vieressä on uimahalli. Onks toisen mokkapiritti? Tossa on kuvattu niitä Kontio paremmas telkkaristolain välillä. Todella hyvä sarja. Se on kuvattu tossa mokkapiritillä. Joo, sopivasti vihreä valo. Mä varmaan on osannut odottaa mua täällä. Mulla on mopo. Siinä meni manki. No niin, Valkea koski. Tältä täällä näyttää. On aika siistin näköinen mesto kyllä kesällä. Voitan päästä tonne rantaan pyörähtämään. Mä käyn tästä oikeelle. Mä ajattelin, että voisi olla ihan hauska kiertää tästä Tampereelta tai Pirkanmaan tämmösiä kaupunkeja tai no mikä, tää on vielä kaupunki. Ehkä jopa kyliäkin voisi kiertää. Mutta että olisi aika hauska niinku kierrellä eri paikkoja ja tehdä niistä lyhyitä esittelyvideoita niistä kaupungeista. Kun mä tykkään tehdä ajoneuvoista esittelyvideoita, niin miksen tekisi tämmöisistä kaupungeista? Toki enhän mä nyt tarkkoja speksejä ja tiedä muista väkilukuja tai mitään ulkoa, mutta vähän voi aina sellainen niinku fiilistellä ja tutkia, että mitä täältä löytyy. Tämä on kyllä tosi siisti mun mielestä tää keskustan alue, kun tää on tässä järven rannalla oikein hienosti. Paljon on paatteja täällä. Paatteja rannalla. Juu, ei työnnetä kotaria kuitenkaan järveen, mutta voin sitä tässä vähän ihmetä. Tässä on aika siisti suora näköyhteys tonne tohon, mikä toi nyt on, järvi tai joki tai mikä tää nyt on. Varmaan se järvi jo. Joo, tulin siis pyörähtää vähän tähän Valkeakoskelle, että se oli vähän tämmönen extempore reissu. Ajattelin, että nyt täytyy päästä kotarilla vähän pidemmälle lenkille, ettei aina sitä samaa kylärinksaa. Niin ajattelin, että käyn nyt vähän maakunta matkailemassa. Sellainen noin 100 kilometrin lenkki on nyt tiedossa, kun vähän reilu 60 kilometriä taitaa olla trippimittarissa ja mä ajelen tästä vielä Tampereelle, siinä on se 40 kilsaa. Mä luulen, että pitää lähteä ajelemaan, kun noi pilvet näyttää tuo siltä, että ehkä täällä kenties sataa jopa tänään, niin voisin lähteä taas jatkaa matkaa. Mutta tää oli tämmönen lyhykäinen video. Palataan taas jokin päivä asiaan. Kiitti videon katsomisesta.